Tervetuloa rikostarinoiden maailmaan. Tänään sukellamme yhteen Puolan historian erikoisimmista tapauksista, tarinaan, jossa murhaaja paljastui oman kirjansa kautta. Vuonna 2000 Oderjoesta löytyi miehen ruumis. Uhri oli sidottu, pahoinpidelty ja hylätty kylmään veteen. Hän oli Dariusz Janiszewski, puolalainen liikemies. Murha oli raasti toteutettu, mutta motiivia ei löytynyt. Poliisi jäi täysin ilman johtolankoja. 3 vuotta myöhemmin, vuonna 2003, Christian Bala julkaisi romaanin nimeltä Amok. Kirja oli sekava, filosofinen ja täynnä väkivaltaa. Mutta yhdessä kohtauksessa kuvattiin murha, tarkalleen samalla tavalla kuin Janiszewskin tapaus. Samat yksityiskohdat, samat siteet, sama julmuus. Poliisit kiinnostuivat Balasta. Selvisi, että hän oli myynyt murhatun miehen matkapuhelimen eBayssä pian murhan jälkeen. Ja kirjan yksityiskohdat, niitä ei koskaan ollut julkaistu lehdissä. Ainoastaan murhaaja olisi voinut tietää ne. Bala oli älykäs ja ylimielinen. Hän oli opiskellut filosofiaa ja ihaili Nietzscheä. Hän uskoi olevansa muita parempi, ehkä jopa koskematon. Monet uskovat, että Amok ei ollut romaani. Se oli tunnustus. Vuonna 2007 Christian Bala tuomittiin 25 vuoden vankeuteen. Hän ei ole koskaan myöntänyt syyllisyyttään, mutta hänen kirjansa kertoi kaiken. Tämä tapaus muistuttaa meitä siitä, että joskus totuus on tarua oudompaa, ja että jopa murhaaja voi kirjoittaa oman paljastuksensa rivien väliin. Tilaa kanava, jos haluat lisää todellisia rikostarinoita maailmalta. Alevia